Tervetuloa tekemään ruokaa kokki Guun kanssa. Tänään meillä on ohjelmassa munapasta ja tomaattikastike. Aloitetaan munapastan aineksista. Tässä meillä on valmiina mitattuna noin 2 desiä durumjauhoja, 2 kananmunaa, tomaattikastikkeeseen sipulia, valkosipulia, tietysti tomaattimurskaa ja lisätään siihen vielä makrillia aurinkokukkakaöljyssä, josta saadaan mukavaa syvyyttä vastakastikkeeseen ilman, että se alkaa maistumaan kuitenkaan kalalta. Maustamiseen suolaa, sokeria, pippuria. Tarvitaan kastikkeeseen myös oliiviöljyä. Pastan tekemiseen suosittelen ehdottomasti pastakonetta. Pastan voi tehdä myös käsin kaulimalla, mutta se on paljon työläämpää. Pastakoneella kaikki sujuu helpommin ja vaivattomammin. Aletaan hommiin. Aloitetaan pastataikinan tekemisellä. Kananmunat rikotaan kulhoon jauhojen kanssa. Jälkeen rikotaan kananmunien rakenne haarukalle ja aletaan sekoittamaan niitä tänne jauhoihin. Siinä vaiheessa, kun taikina alkaa olemaan jäykkää ja menemään tämmöiseksi hiukan murumaiseksi, niin otetaan kädet käyttöön ja aletaan vaivaamaan taikinaa kiinteäksi. Siinä vaiheessa, kun taikina on mukavan kiinteä, kimmoisa ja se on ottanut kaikki jauhot sisäänsä, kärästään se kelmuun ja laitetaan jääkaappiin noin puoleksi tunniksi lepäämään. Nyt kun pastataikina on lepäämässä, otetaan esiin sipulit ja valkosipulit ja veitsi ja hoidetaan pilkkomiset kastiketta valmiiksi. Otetaan pannukastiketta varten levy kuumalle, pikkuvaraus oliiviöljyä ja tässä vaiheessa otetaan esiin nämä makrillit. Pistetään sieltä, valutetaan ensinnäkin tuota öljyä pannulle, sitten lisätään pieni satsi tätä kalaa ja hienonnetaan sitä vähän pienemmäksi puuhaarukalla. Se saa olla siinä ja kuumentua, kunnes on aika kuulottaa sipulit. Mukavasti sihisee niin kuin pitääkin. Lisätään sipulien kuulututtua tomaattimurska pannulle. No voi tehdä toki myös tuoreista tomaateista, mutta itse suosin säilyketomaatteja, koska ne ovat saaneet lähtömaassaan kasvaa kypsiksi asti ennen purkittamista, eikä niitä ole rahdattu Suomeen puoliraakoina kypsimään kaupan hyllyllä, jolloin maku on luonnollisesti paljon parempi. Lisätään tomaatti sekaan. Tässä vaiheessa voidaan laskea lämpöä. Itse asiassa minä vaihdan tämän tuohon takalevylle, koska aion lisätä pastaveden kiehumaan tähän etulevylle. Mitään sen kummempaa ei tässä vaiheessa tarvitse. Pistetään pastavesi kiehumaan. Tärkeintä on, että vettä on tarpeeksi reippaasti tälle meidän pastalle, koska tuorepasta takertuu helposti toisiinsa, jos se keitetään liian pienessä vesimäärässä. Kastikkeeseen lisätään kohta sokeri, suola ja pippuri. Sokeri avaa tomaattien happamuutta mukavasti ja tuo siihen kastikkeeseen myöskin lisää rikkautta ja syvyyttä.
Pasta on levännyt noin puoli tuntia jääkaapissa. Otan se kelmusta ja siihen voidaan tässä vaiheessa hieroa vielä vähän lisää jauhoja. Sitten aletaan työstämään sitä pastakoneella. Pyöritellään muutaman kerran karkeammalla, paksuimmalla asetuksella. Taitetaan taikinaa toisiinsa kiinni. Hierotaan väliin vähän jauhoja. Ja näin saadaan työstettyä taikinaa vielä lisää. Nyt voidaan alkaa ohentamaan pikkuhiljaa tätä koneen asetusta. Nyt kun on päästy tarpeeksi ohuen asetukseen, voidaan jakaa tämä pasta mukavan syötävän mittaisiksi palasiksi, joista sitten leikataan tagliatelle. Pyöritellään pastaa jauhossa, että se ei tarvitse toisiinsa. Meillä on tässä nyt valmis annos keittämistä varten jauhossa pyöriteltyä pastaa. Loppu voi laittaa vaikka pakkaseen odottamaan. Kun se sieltä sulattaa huoneen lämmössä, niin se on aivan hyvää käytettäväksi myöhemmin, joten taikinaa ei tarvitse tehdä joka kerta uudestaan. Muistakaa aina maistaa ruokaa. Maut pitää saada tasapainoa. Hyvältä maistuu. Pastavesi kiehuu, joten lisätään pasta sinne. Se kiehuu ihan 1-2 minuuttia, jonka jälkeen ruoka on valmista. Pasta on nyt kiehunut hetkisen. On hyvä aika valuttaa se. Se on kypsää ihan minuuteissa. Lorousoliiviöljyä, jotta pasta ei tarttu toisiinsa. Jonka jälkeen me ollaan valmiit lautaselle.